Moi. Moikka. Moi Juha. Moi, mä oon Jenni. Moikka, Jenni. Olen kättelemässä, mutta no, joo, halaus ehkä paremmin. Tosi kiva nähdä. Hän on tosi söötti, niin miehekäs. Että just sellainen, mihin itse voisi ihastua, niin se on aika hurjaa, koska nyt on tavallaan myöskin nämä muut naiset, niin sit on vaan silleen, että apua, että miten Juhan huomioon voi itse sitten saada. Mikä fiilis? Tosi hyvä fiilis. Okay. Edelleen jännittää. Tosi kiva fiilis. Niin mullakin. Jännittävä. Mä yritän täällä saada tätä tarinaa pois. Mut joo, toivottavasti päästään juttelemaan vielä illan aikana lisää. Kiitos tosi paljon, että tulit. Yes. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Kyllä mulle myöskin Jenni oli semmonen, joka... Siinä oli jotain. Mä en osaa sitä selittää, mikä siinä oli, mutta siinä oli jotain, mikä kiinnostaa. Tosi upeita. Tässä on tosi paljon pelottavia juttuja, mitä oikeasti piti miettiä jo ennen kuin lupautui lähteä tänne. Että samalla kun tää hirveästi houkuttelee, että mä oikeasti haluan katsoa sen kortin, että olisiko tästä mulle sellainen, että toi Juha voisi olla mulle se oikea. Mutta toinen puoli siinä kortissa on se, että nyt kun mä oon ehtinyt tutustua näihin muihin naisiin, ne on ihan mielettömiä tyyppejä. Siitä on tosi semmoinen olo, että miten täällä erottuu niistä muista. Kyllä siellä on pari, ketä on ihan uskomattoman kauniita. Et kyllä siinähän niin on, että ulkonäköön ihastutaan ja sitten siihen luonteeseen rakastutaan. Iltaa, arvon neidit. Iltaa. Ensinnäkin kiitos kaikille, että olette tänään täällä. Kiitos itse. Voin kertoa, että aika moni mies olisi mielellään siinä, missä mä olen. Ja ottaisin mun paikan. Tosi moni noista kohtaamisista teki jo vaikutuksen paitsi ulkoisesti, mutta myös siitä fiiliksestä, että tässä ehkä on jotain. Vietetään hauska ilta yhdessä. Ja mä nostan vielä maljan lopuksi kahdelle asialle. Ensinnäkin rohkeudelle. Sen rohkeuden ansiosta me ollaan kaikki täällä tänään. Ja sitten mä nostan myös tämän maljan asioista suuremmalle, eli rakkaudelle. Se on se syy, minkä takia mä oon täällä tänään. Se on varmaan yksi isoimpia perimmäisiä syitä muutenkin. Marja teille. Haluatko tulla istumaan? No mä ajattelin, että mä olisin voinut valita ehkä jonkun teistä ja mennä kenties tuohon vähän keskustelua. Jos tuntuu, että mä oon liian kauan, niin sit voi tulla keskeyttämään ainakin näin. Haluatko sä valita ensimmäisen tuttavan, vaan saaks tämän huutoa nyt sille varastaa sun ensin? Tehdään silleen, että mä aloitan Jennistä. Jos mä saan sut hetkestä. Kiva, mielellään. Minkä takia sä oot täällä? Onko liian suuri kysymys heti alkuun? ei, kun mahtava kysymys. Parantumaton romantikko minussa uskoo johonkin semmoiseen elämään suurempaan rakkauteen. Mulla on vähän naurettu, koska mä oon uskonut semmoiseen elokuvarakkauteen. Mä kuvittelen, että romanttisia asioita tapahtuu. Ja mä oon ollut siitä hirveän onnekas, että mulla on ollut ihania ihmisiä mun elämässä. Ja ne on tehnyt oikeasti mun romanttisia yllätyksiä. Ja mä myöskin heille, että se on ollut ihan molemmin puolista. Mä lähdin tähän siis ihan niin auki kuin voin olla. Eli tavallaan ei mulla ole hirveästi tässä mitään semmoista pidättelemistä. Se ensimmäinen tapaaminen siinä ulkona, se oli niin lyhyt, mä jännitin niin paljon sitä. Musta tuntui, että mun kädet vaan tärräs siinä ja mä en ollut yhtään oma itseni. Mutta tossa oli tosi kiva, että me saatiin oikeasti keskustella.